Terve, terve kaverit ja hyvät vapepalaiset ja muut etsijät. Mä tulin hommanneeksi nyt osittain Vapepan pimeä etsinnän inspiroimana niin itselleni sellaisen lampun, jolla oikeasti mahdollisesti tekisi jotain. Ja mä päädyin tällaiseen Fenixin LR35R valoheittimeen. Tää on nimenomaan ikään kuin suunniteltu etsintätarkoituksiin. Ja tässä on tämmönen setti noita LED-valoja tuolla päässä, jotka tuottaa erittäin paljon hajavaloa, ainakin mainospuheiden mukaan. Se nähdään kohta vähän ajan päästä, että miten hyvin tämä oikeasti pitää lupauksensa. Tätä käytetään tällaisen painonapin kautta, mistä nopeasti painamalla pystyy tarkastamaan tämän varaustilan. Jos tuo muuttuu oranssiksi, niin sitten siellä on keskivaraus ja sitten punainen tarkoittaa, että varaus on alhaalla. Ja sitten jos punainen rupeaa vilkkuun, niin se meinaa sitä, että kohta loppuu. Tämä ladataan USB-C-liittimellä. Mikä tahansa USB-C-laturi niin lataa tämän valon, ja täällä on sisällä 2 kappaletta täällä kahvan sisällä, niin sellaisia suurikapasiteettisia litium-ion akkuja. Ja tää on täysin vedenkestävä. Väittävät tuolla paperissa, että jopa 2 metrin syvyyteen, mutta enpä lähtisi kokeilemaan. Pakkauksessa tuli tämän lampun lisäksi tosiaan laturin piuha, mutta ei mitään varsinaista laturia, eli semmonen USB-laturi pitää hankkia erikseen, ellei sellaista mukaan ole jollain nykyaikana. Sitten tuli tämmönen käsinauha ja sitten vielä niin tämmönen vyökotelo, jonka mä nyt tietysti onnistuu hukkaamaan tähän. Joo, mutta en mä usko, että sellaista tarvii. Itse en ainakaan tarvii, mä laitan tän reppuun. Tässä on tosiaan näppäin lukkokin, niin kuin näkyy tossa. Tarkennan nyt. Tossa noin, niin tuplaklikkaa, niin se tollasella valolla vilkuttaa. Et nyt jos painaa, niin ei syty. Vilkuttaa vaan. Eli jos tällä tuplaklikkaamisella saa sen sitten pois, niin sitten se syttyy normaalisti. Niin tämmönen peli. Se mitä tää lupaa nyt papereiden mukaan, mun mielestä on kiintoisaa, kun Fenix julkaisee tällaisen käppyrän tästä, niin se näyttää tuossa, kun on eri tehoja, niin kuinka pitkää milläkin teholla päästellä. 10 000 lumenea on huipputeho ja se antaa sen sitten vain muutaman minuutin ajan, kunnes se rupeaa tiputtamaan sitä käyrää tuolta turboasennosta, niin se asettuu sitten vähän tuo 3000 lumenen yläpuolelle. Ja sitten samoin myöskin se toisiksi tehokkain tila, niin sekin myöskin hiukan hyytyy siinä, mutta sitten nuo alemmat tehotilat, niin ne pysyy vakaana sitten. Ja eniten mua kiinnostaa toi vähän päälle 1000 lumenen teho, joka on ehkä partioetsinnässä ja niin kaikista paras, niin sehän näkyy, että se on tuollainen tasainen littana niin 3 tuntia saakka. Niin en usko, että siis 3 tuntia, niin sitten sen jälkeen pitäisi ladata akku. Ei välttämättä niin pitkää pimeää etsintää tuu. Jos nyt sitten tulee, niin kuin sanottu, niin tuohon menee sellaisia 18650 akkuja, niin 2 kappaletta ja sellaiset ottaa sitten mukaan, niin pärjää. Ja semmonen lamppu lyhykäisyydessään. Mä tästä lähden nyt seuraavaksi tonne pimeeseen ja märkään ja sumuiseen keliin, niin Ähtärinsalmeen ja katsotaan siellä vähän, että miltä se näyttää sitten livenä. No niin, täällä sitä nyt sitten ollaan Ähtärinsalmessa ja laitetaan Fenixin koekäyttöön. Ekanakin niin
Tuosta virtanappulasta voi tarkastaa tuon varauksen. Vihreä tarkoittaa, että on yli 85%. Niin. Täältä näyttää maisema nyt tämän lampun valossa. Ja tämähän on nyt niin, että tämä on tällä hetkellä pienimmällä valoteholla. Täytyy sanoa, että kameran valotuksen korjaus toimii nyt hiukan liian tehokkaasti, koska ei tää kyllä nyt ihan näin hyvin näytä kuin miltä tämä kamerakuva näyttää. Mutta niin, kävelläänpäs vähän eteenpäin ja käydään katsomassa miten pitkälle tää kantaa. Tuolla on joku helkkarin miljonäärirakennelma tuolla toisella puolella järveä. En tiedä mikä. Mutta tosiaan, nyt on Phoenix tällä hetkellä pienimmällä teholla. Ja ihan ei näe salmen toiselle puolelle. Laitetaan pykälä lisää valotehoa, niin alkaa vähän näkemään. Ja mennään vähän eteenpäin tähän rannan tuntumaan, koska haluan näyttää vielä mahdollisesti kauemmaskin. Nyt on vähän sumuinen keli ja se pikkasen haittaa tätä testiä. Tuo vastaranta on noin, ei tuonne 100 metriä ole, mutta olisikohan joku enemmän kuin 50, 80 metriä. Nyt on teho numero 3 ja nyt on ilmeisesti täysteho päällä. Näkyy Ähtärinsalmen nuo sillat tuolla. Ja jos haluaa ruveta tästä nyt katselemaan maisemia, niin aika lailla tehokkaasti jo näkyy. Ehkä liiankin alkaa häikäisee itsensä. Mutta tässä on hyvä se, että niin kuin näette, niin tässä on hajavaloa on paljon. Tää ei ole sellainen spotti. No, sieltä löytyy vielä yksi tehoalue lisää. Okei. No, nyt näkyy kyllä kauas. Vastarannalla 80 metrin päässä, jos olisi heijastimia, niin näkyisi mennen tulle. Tuolla näkyy Ähtärinsalmen silta. Ja Viittojen heijastimet. Joo, mutta tää on liikaa valoa näin niin kuin tällaiseen lähikävelyyn, joten kun mennään nyt ihan tää polkukävelyosuus, niin mä menen sieltä, mä kävelen tällä pienimmällä valoteholla. Jos lähtisin tämän lampun kanssa nyt tekemään ihan oikeita maastoetsintää, niin mä laittaisin pykäläverran lisää valotehoa päälle. Mä luulen, että jos partioetsinnässä käyttäisi tätä, niin tällä ei vielä niin kuin kavereita tule häikästyä tällä valoteholla, mutta silti näkee aika hyvin. Tää on aivan ehdoton vehje. Siis jumalation. Toiseksi pienimmällä valoteholla tää on niinku tää tiheässä metsässä parhaimmillaan.
ei voi kuvitella käyttävänsä näitä isoja valotehoja. Tässä ei käy kuomalle pimeänä ole huonosti. Mutta niin tästä tää kakkosteho. Tää on tosi hyvä. Nyt en enää muista mitä mä sanoin siellä sisällä, kun olin ennen kuin olin lähdössä tänne maastoon, että kuinka pitkään tää nyt oli tää toiminta-aika täällä kakkosteholla, mutta mä muistelin sinne, että se on niin pitkä, että ei tarvitse ottaa mitään valoakkuja mukaan. Kyllä loppuu etsiästä virta ennen kuin tästä laitteesta niin tällä teholla. Siinä on jonkun jätös. Huhhuh. Hyvä katsella omiin jalkoihinkin. Ei voi kävellä ihan niin kuin haluaa. Niin. Saavuttiin Ähtärinsalmen laavulle. Keli on kyllä tämmönen, täällä sataa jatkuvasti jotain tällaista ja se haittaa niin kuin tätä pitkän matkan tarkastelua. Täällä on kaikki kunnossa. Pitääkö mahdollisesti rannalta käsin käydä välyilemässä? Onko järvellä joku, ettei etsittävä ole mahdollisesti mennyt jäälle ja pudonnut jäihin? Jos tulee semmonen etsintäidea vastaan, niin voidaan mennä tähän ihan rantaviivan tuntumaan. Täällä on suotuvene. Sitten laitetaan koneeseen papua. Tää valot täysille. Sumu estää tässä tapauksessa tarkemman katsomisen, mutta tässä on enemmän valotehoa kuin autojen ajovaloissa. Että niin, kyllä täällä näkisi, mutta nyt tää sumu estää tässä tapauksessa tämän paremman näkemisen. Koko metsä valkenee tämän kanssa. Ja näpit palaa. Tää nimittäin kuumenee tää lamppu aika paljon. Näin, mutta tämmönen laite tää kelpaa maastoetsijöille paremmin kuin hyvin. Tässä tää hajavalo on iloinen asia. Todella iloinen. Niin. Mä suosittelen lämpimästi, jos ootte valmiita ikään kuin sijoittamaan tähän, koska ihan halpahan tällainen lamppu ei oo. Mutta kun on tämmönen sairaus niin kuin minulla, niin sit tulee hankittua tällaisia vehkeitä niinkin vähäpätöisen harrastuksen kuin vappipan takia. Mutta kiitos, jos jaksoitte näin pitkälle. Minä lopetan tällä erää tähän.